Jaaha. No, pojakkeni, liitty nyt natukkainen sit. Kasvi natukkainen sit liitty. Ei viitsi. No. Ei sun saa, kun sä ei liitty niin kuin itse. Kohnaa ne kuin... Sä voit kasvaa nattukene liittymä tänään. Sori. Nattukene sit liittymä. Pakka niitä on Kottermun siis. Ei viitsi. Natukene, mä tulen sit natukene liitty sit niimoodi. No. No. Mis sa naerad? Mis sa naerad?